No niin, tervetuloa tänne VPS TV taktiikkakulmaukseen jälleen kerran. Täällä Petri Vuorinen. Meikäläisen seurana eräs italialainen toimittaja joskus sanoi, että hieno on jalkapalloottelu se, kun päättyy 0-0. Eli puhutaan puolustuspelistä ja hienointa siinä on, kun joukkue toimii yhdessä ja varilaista omaa maalia. Niin, tänään puhutaan puolustuspelistä, jos sopii. Kuin haluat. Kyllä. Lähdetään liikkeelle siitä, mä en tuossa käytin, että mitä tullaan puhumaan, niin aloitetaanko siitä vaikka mies vastaa aluepuolustamisesta. Joo, oli tosiaan aikaisemmin vähän keskustelua ja me ollaan varmasti tehty vähän eri lailla tässä viimeisen parin vuoden aikana ja ne edut oikeastaan, mitä siinä on, ja jos me ollaan nyt tämä punainen joukko, joka on aluepuolustamisen periaatteella tässä puolustaa, niin pallo määrittää tässä meidän sijoittumista, että silloin me tullaan sivuttaa ja pidetään se tiivinä näin. Ja se on se etu, että me pystytään tässä, kun tulee, niin prässi ja tuki lähellä tavallaan, että autetaan toisia. Ihan niin kuin tämmöisessä yksittäisessä tilanteessa. Ja se on niin kuin se etu tässä pelitavassa, tässä kuvassa, mikä nyt on näin. Ja sitten tulee muitakin etuja, että me ei tyhjätä alueita. Että täältä ei katoa joku miehen perään ja tuolta tulee juoksuja, vaan meillä on aina alueet aika hyvin täytettynä tässä. Niin, eikö se aluepuolustamisessa ole se peruskriteeri, että jokainen hoitaa se oma alue? No joo, tavallaan. Ja sitten siinä, kun se pallo määrittää ensimmäisen tämän muodon sijoittumista ja sitten myös se toinen, mikä siinä määrittää, on sitten nämä etäisyydet. Mikä muoto? Tässä nyt on 4-4-1-1, mutta nämä etäisyydet kanssa pelaajiin. Ja sitten nämä vastustajat liikkuu täällä, missä liikkuu. Niin kuin jos vetää sen ihan aluepuolustamisella sen puolustamisen. Esimerkkejä tästä, esimerkiksi joukkue, joka tekee näin aika pitkälle, niin Veikkausliigasta varmaan IFK Maarianhamina ei välttämättä prässää pallollista niin paljon, mutta peittää enemmän syöttösuuntia ja koittaa pitää tämän muodon tiiviin. Miten miettii, kun olette pelannut IFK Maarianhaminaa vastaan, niin mikä tuossa aluepuolustamisessa on semmoista, mihin kannattaa iskeä ja mistä löytyy ne tilat sitten? No varmasti silloin niin kuin ylivoimien luominen, koska täältä, jos täältä tulee kaksi miestä tännekin, niin ei ne tuu sieltä mukaan, niin sitten sä saat ylivoimat tänne alueelle, niin se on niin kuin yksi keino. Ja toinen on sitten, että liikkuu täällä pelaajien väleissä ja sillä lailla saa niitä niin kuin haavoittuvaisemmaksi. Ja varsinkin ylivoimien luominen, ja sitten kun liikkuu täällä väleissä, niin jos ei se ole oikein hyvin synkronoitu ja käyty läpi, niin kuka prässää tätä pelaajaa? Onko se tämä vai onko se ketään? Ja siitä ne syntyy sitten ne niin kuin vaikeudet yleensä näille joukkueille. Ja se toinen juttu saattaa olla, että jos on kärsivällinen joukkue vastassa ja jolla on idea tästä, että kuinka tämmöinen murretaan, niin se voi olla, että näin ei pääse palloon kiinni, jos ei ne prässää pallollista. Ja tietysti aluepuolustaminen ei tarkoita sitä, että ei prässää ollenkaan pallollista. Totta kai niitäkin on eri tasoisia, että joku ei prässää ne, vaan peittää ja odottaa sitä virhettä melkein ja sitten vasta hyökkää. Ja joku prässää sitten ja katsoo, että etäisyydet on kunnossa ja tuki lähellä. Niin missä tulee ne haasteet sitten? Tulee nimenomaan siinä, että tässä saattaa tulla sekaannut, että kuka ottaa niinku pelaaja, joka on uinut sinne linjan väliin? No se voi olla se, että jos se pääsee kääntyy linjojen välissä, niin sitten, mutta silti kuitenkin, mikä on aluepuolustamisen etu, niin sitten siinä on kuitenkin vielä, niin kuin näkyy maailmallakin, niin sitten ne vaan tiivistää tässä, jos ne pääsee kääntyä ja sitten on tiiviinä. Mutta tälleen pystyy niinku haavoittamaan mun mielestä välillä näitä joukkueita. Ja meitäkin, jos me näin puolustetaan. Että mitä toinen yleinen sitten on toi miesvartiointi? No joo, tässä on varmasti nyt, kun puhutaan aluepuolustaminen ja miesvartiointi, niin kukaan ei tee niinku 100-prosenttisesti kumpaakaan. Että se riippuu aina vähän kentän osa-alueesta ja muusta, että sieltä löytyy eri variaatioita. Sitten on varmasti vielä se välimuoto, missä aluepuolustamisessa, että aluepuolustus, missä on miesvartiointi omalla alueella. Ja sille ei välttämättä löydy ihan suomenkielistä suoraa käännöstä, mutta niin kuin Hollanti käytti Van Gaalin aikoina, muistaakseni MM-kisoissa aika vahvasti ja jopa melkein miesvartiointiakin välillä. Ja ne heikkoudet saattaa just tulla siinä, kun siinä tyhjenee alueita sitten, että ne joukkueet, jotka pelaa miesvartiointia, niin jos siellä seurataan oikein reippaasti miehiä, niin sieltä voi avautua tiloja sitten taakse esimerkiksi tai jonnekin muualle, kun ne seuraa miehiä niin vahvasti. Ja sitten aukeaa esimerkiksi tätä takaa tai keskeltä, jos vie pois pelaajia täältä, niin sitten voi olla, että sinne pääsee joku muu sitten siihen tilaan, mikä syntyy.
Ja on se sitten täällä tai tuolla, mutta samalla niin kuin periaatteella. Miten paljon Veikkausliigassa nähdään tätä miesvartiointia? No se riippuu vähän joukkueesta. Sitten voi olla, että osa joukkueesta tekee vähän miesvartiointia. Joskus se voi olla, että joku yksittäinen pelaaja tekee miesvartiointiakin, että mitä saattaa joskus näkyä, että laitapelaaja lähtee. Yksi joukkue Veikkausliigassa seurasi meidän pelaajaa viiden linjalla, niin lähti sen mukaan tänne joka puolelle. Tavallaan, että se ei tarvitse olla koko joukkue, mutta yksi pelaaja lähtee mukaan. Ja sitten se avaa täältä, sitten laituri onkin siellä viidessä ja näin. Et se voi olla niinku osa. Et näkyy vähän sekä että mun mielestä. Mutta aika monet kuitenkin on aluepuolustamisen niinku periaatteella liikkeellä mun mielestä. Mä yritin vähän lukea historiaa, niin ainakin vissiin miesvartiointi on vähän semmoinen ehkä old school. Sillä on ehkä se puolustuspeli silloin joskus alkanut, että toi Joel Markin on tullut sitten vähän myöhemmin. Joo, ja sitten aluepuolustaminen on tietysti tullut ja helpottanutkin sitä osittain sitä pelaamista silloin. Ja sekin vaihtelee kuitenkin ja joku aina välillä yllättää. Ja sitten varsinkin kun tullaan ylemmäksi ja prässätään ehkä enemmän pelaajia, korkea prässi, niin siinä tulee silloin miesvartiointielementit esille enemmän. Sitten se saattaa muuttua siinä niin kuin puolustamisessa siitä, että liikutaan sivutta ja peitetään. Sitten kun tulee oikea hetki, niin sitten se onkin miesvartiointia niin kuin siinä hetkellä. No, puhutaan tuosta prässistä ihan kohta lisää, mutta kultainen kysymys, että miten Vepsussa, miten saatte tätä, miten tämä puolustuspeli? No me ollaan menty kyllä aluepuolustamisen periaatteella aika pitkälle, mutta sitten aina riippuu tilanteesta, että missä vastustajalla on pallo ja muuta, niin sitten pystyy niin kuin, ehkä olemaan elementtejä sit miesvartioinnista, jos se muuttuu korkeaksi prässiksi tai muuta, niin sitten ylempänä, niin sitten siellä saattaa olla enemmän miestä, koska meidän tavoite on riistää se pallo silloin sillä hetkellä, niin sitten siinä menee enemmän mies. Ja... Sanoit tuossa, että yksi joukkue seurasi teidän pelaajaa, kuinka pitkään tänne puoleen kenttään asti, niin miten paljon toi Vepsun puolustaminen niin mukautuu sitten vastustajan mukaan, että miten paljon sitä varioidaan? No joskus varioidaan ja eri vastustajia vastaan varmasti, että riippuu vähän, että kuinka he avaa peliä ja näin, niin, ja jos se halutaan jonnekin määrättylle alueelle se niiden pelin avaaminen tai määrätylle pelaajalle tai katsoa vähän niiden vahvuuksia ja heikkouksia ja sitä koittaa sitten katsoa, että kyllä me vaihdellaan sitä aina välillä, että riippuu hiukan vastustajasta. Viime kaudella toki prässättiin suht paljon korkealta, oikeastaan läpi kausi, ja mikä me todettiin hyväksi ja pelaajatkin sanoi, että oli kyllä niin kuin hyvä, että roolit oli selkeät ja löytyi kyllä niin kuin hyvin niin kuin tehtävät kentällä. Joo, se oli 8 minuuttia, olisiko se tuosta Joel Marista. Okay. Joo.